Moi, mä oon Alma. Ja mä Helmi. Totta. Ja nyt me tehdään vähän niinku Q&A ja silleen. Ja mä voin kertoa, että me ollaan lopettamassa. Ja tai niinku ei lopettamassa, mutta sille tulee tosi harvoin vaikka. Nytkin on tullut tosi harvoin, koska me ei olla vaan jaksettu ja silleen. Me ollaan vähän noloja. Niin, me ei olla vaan jaksettu tehdä. Ja nyt niin me ei olla enää noloja. Me tehdään vähän harvemmin videoita. Ja aina kun mä oon näillä, niin me tehdään. Niin, ja silloin... mutta ja me ei olla enää niin noloja. Koska mä aloitin 5-vuotiaana. Duven. Ne meidän ekat pomppimysvideot Niin. Trampalla. Joten älkää kysykö niissä, mä olin 5. Mä olin 7. Niin, ei oikein silloin vielä tajua. Puhuttiin siitä yhdessä toukosta, mutta joo. Nyt me ei olla niin noloja, niin joo. Kattokaa. Se on siis mun kaveri. Siis se touko. Niin, kaveri. Ja tää on semmonen Q&A ja samalla me kerrotaan itsestämme. Eli me luetaan tuon puhelimelta niinku näitten videoiden kommentteja. Ja kuitenkin... Mä en tiedä kyllä onko siellä kysymyksiä, mutta luetaan vaan niitä. Mut kuitenkin Ja me kerrotaan niitä. Kuitenkin mua on kiusattu sillä kanavalla. Se on vääristävää, mutta kerrotaan meistä. Eli mun nimi on Alma. Ja mun nimi on Helmi. Ja Alma on aika huorunainen, niin mitä sille ei monella Alma nimeä. Kato mun profiili on nykyään musta. Ota, mä haluan lukea ne. Vuoron perään. No ota, niin. Ja toi on, mä oon 10. Täytän kuukauden päästä 9. Mä täytän elokuussa 11. Meillä on ikäero, mutta silti mä oon ihan pistiksi. Sitten tällainen Prime on paha. Kun meillä on ja ne tölkit on, tai niinku tommonen video. Prime on paha. Luetaan tästä täällä. Siis Ice Pop on väri. Ei kun toi on se mun laittama. Aika paljon Primeä. Mäkin halliäisin. Mun vuoro. Mä en lue noita kaikki, koska ne on vähän outoja. Ei ne silleen kysymyksiä, mutta silleen niinku semmosia. Ei silleen kysymyksiä, mutta semmosia niinku kommentteja vaan. Mut me ei ehkä voi, että tätä voi lukea. Sitten mulla on jokaista makua ja kaikki energiajuomia. Mut ei ehkä lueta näitä. Jos me ei saakaan lukea niitä. Juoksi energiajuomaa. Sitten Katsotaan nyt. ne on minun videotkin. Meidän. Mä oon tehnyt ton kanavan. Mutta mun... Sori, jos mulla on välillä semmosia hauskoja tunteita. No, niin mun kaveri on laittanut tänne moi. Sitten mä tein sulle videon. Brum brum brum. Sä laitat autoa niin mä brum brum brum. Kato snappia. Mä otin jonkun Roblox-ihmisen snappin vahingossa. Tässä on laittanut tosi hieno viesti. Kato. En kyllä olet kartalla. En minä halua sitä. Täällä. Herumia. Hieno halu. Tässä se ihminen on. Hieno kuva laittanut. Oikein. Oota. Eiku älä jatkaa. Oottakaa nyt. No niin, sori, me ei luetaan kommentteja, te jatkaa kuita, mutta me kerrotaan täällä. Oota, ettei se sinä myös näyttää.
Missä leikoon ottakaa nyt. Mut niin, kerrotaanko meistä vähän nyt? Ja ei täällä oo mitään kommentteja sille. Jotkut on myös, mä oon nähnyt kun joku on kysynyt, että niinku meillä Minkä ikäinen oot? No, me kerrottiin se jo niin meidän likeessä, että kun me tehtiin se yksi like, muistatko? Alma ja Helmi se like, niin jotkut on kysynyt, että niinku... Niin siis jotkut on kysynyt, että niinku mitkä puhelimet teillä on. Niin mulla on Samsung Galaxy A15. Mulla on Tässä niin. Mikä sun? OnePlus. Joku. Tietää kyllä. Mä saan ehkä iPhone, tänä oottaa. Mäkin saisin jos haluaisin. Niin mä saan tuon iPhone 11, koska toi musta. Mä saan. Tai valkoinen, koska mä kerään tähän rahaa 179 € tässä kuvassa, niin Näytä tuolta se. näkyy. No 179, mä saan tän valkoisena tai täytänä värinä tai jonkun jollain värinä. Mä ehkä otan liilan tai valkoisen tai musta, mä en tiedä. Tai turkoosin, koska, tai silleen sen turkosvihreän, koska mä en tiedä. Tää on 179 € ja mulla on 125 €. Mä tarvii vielä vähän, niinku, mä saan varmaan synttärilahjaksi sen puhelimen, koska mä saan silloin ruputtaa. Niin tää Helmi. Näytä. Mä saan iPhone 10. Mut kato. Mä saan iPhone 11. Muistatko tää? Joo. Sitten tän. Joo. Ja tän. Oota Niin. tää. Miksi sä naamat kun me tutkistiin, kun sä laitit tää ruskeeta sinä otsaan? Niin, mä voin, joskus on myös kysynyt, onks teillä lemmikkejä, niin on. Näytä sun lemmikistä kuvat, koska me nyt näytän niitä tässä videossa. Näytä. Eiks mä näytä niitä sitten? Älä nyt videoissa, koska näitä on kuvissa. Me vielä jossain No kun ne on videossa kaikki on näyttää. varmaan ne. Nähnyt ne. Ihan sama, ei kaikki ole, jos ne on ikkuja. Mut silti mä haluun näyttää. No ei nyt mennä, koska... No kun mä löysin yhden vilkun kuvan. Ei, kun että ei, niinku kuvissa ei niinku sillä no niin näet. No. Niillä on siis 2 tuommoista samanlaista, mutta toi on Vilkku, 3-vuotias, ja sit niillä on tommonen, mutta vähän niinku vaaleampi. Ja sen nimi Ja on Väinö ja se on 16. Ja sit niillä on koira, näytätkö se? Oota, tässä on Väinön kuva. No ei sit. Silleen Se se on on vähän tuonut. vaaleampi. Mä en kyllä tiedä näyttääkö vähän vaaleammalta, mutta Se on vaaleampi. mä en tiedä kyllä näyttääkö, mutta näytä vielä, mulla on tässä valmiina hieno kuva. Oho. Ja siis muuten meillä myös lampaita, mutta mä en kyllä näytä niistä kuvaa kuin mulle. No voidaan joskus näyttää niinku videolla. Niin, mutta ei ainakaan nyt. Koska ei me nyt. Kyllä me voitais, jos me haluttais, mutta... Ei me jakseta. Niin. Mennä ulos. Tuossa näytän nyt se. Se näyttää tosi hassulta, mutta kerro sen nimi eikä. Nää on. Oota. Pauselemaan asiaa. Mut täällä on. Se nimi on Velmu. Ja jos olette kattonut Shorts. Sortseista. Tuolla on meikkipanta päässä. Se on, kerropa ikä. 9 se täyttää karvasuussa. Täyttää huhtikuun 11. päivää 10. Sori kun tää on niin pitkä, mutta teet pakko ottaa kokonaan. Mullakin, no ei ole enempää tai silleen lampaat ja kaikki. Mulla on niinku hamsteri, mä voin näyttää. Mä en kyllä tiedä, että on vähän hauska kuva. Sillä on silmässä joku tommonen arpi juttu, mä en tiedä. Se näyttää niin hassulta. Venatkaa mä teen toisen kuvan. Kaikki on kysynyt, miltä näytitte pienenä, niin oottakaa. Mä en tiedä. No, tossa on Helmi ja tossa on mä. Tossa on mä ja tossa on Helmi. Ja tuolla meidän kaveri tossa. Joo. Koko ajan katsoin jo Almalta. Siis se oli tällainen tapahtuma. Siellä oli Pikkukakkosen. Se pikkulintu. Se, mikä se? Pikkulintu. Niin, ja katsokaa, kun Helmi oli meillä, me otettiin mun hamsterista. Se nimi on Nuppu ja se on 7 kuukautta. Tai se syntyi heinäkuussa, mä muistan. Te voitte laskea heinäkuussa. Niin katsokaa, me otettiin hieno kuva. Ja sitten Oota. jotkut on kysynyt, että miltä te näytätte niin silleen Snapissa. Niin mä näytän. Ja sitten, tää niinku mun lempikuvat on, kun mä oon ottanut Snapissa, niin toi. Ja Venä on mulla vähän.
Kato yksi kuva. Sitten mun toinen lemppari on venatkaapa nyt. Se, missä on liila kuva. Missäkään se kyllä täällä. Ota. Ja sit se mun toinen lemppari on tämmönen. Kaikki käyttää tätä, jos se tekee musta erittäin. Se on mun lemppari oikeesti. No näytä sun lemppari-snappikuvat. Tuolla jos siis snappi, niin se ottaa se äitipuhelimella tai muun puhelimella. Se voit tänään muuta ottaa mun puhelimella. Tässä on vielä yksi mun hamsterista. Sanoinko mä sen nimen? No nuppu kuitenkin. Sanoit. Joo. No mä etin ne mun äitin. Prom. Kato ne kuvat. Ei väärä nappulauta, mistä mä olen. Ei kun Helmi, kato. Tuolta. Tuolla. Kato ne soittaa sille joku video. 700 kuvaa. Ei ainakaan tätä. Tää on mun oudoin kuva, kattokaa nyt. Mutta mun naamaakin. Näytä. Ei te kyllä sitä. Oikeesti mä en tee nyt tuota. Tässä on yksi Helmin kuva. Jonka sä ottanut sen äitin puhelimella. Tossa näitä on. Eikä se on 2 lempparia. No mä etsin. Tääkin on sika hyvä kuva multa. Jatka mentiin toi. Kato nyt. Se on niinku ihan se täydellinen aurinko. Onks tää hyvä? Sitten toinen tämmönen, missä ei oo aurinko. Tää on kyllä ihan mun lemppari. Ihan lemppari. Onks tää hyvä? Joo. Mutta vähän nuorta tolleen. Häh? Tolleen vähän tukka tolleen niinku. Ei ehkä tätä, koska sillä on Oota, mä tiedän. Ihanaa. Okei. ihmekuvia mäkin ottaa. Mikä tuleekin? Ehkä niinku ne uusimmat, koska Ne niinku, on hienompia. ja kyllä ihan tuolla. Vähän. No niissä kuvissa, mutta No yleensä ne kyllä ehkä löytyy sille. näytä se. Se on Niistä toissa on tarkempi kuva Väinöstä, se on tuossa suuaussa. Se on just oikeesti niin pitkä, mutta oikeesti me kuvataan niin varmaan 0,5 tunnin mittaisia aina. Sori siitä. Oikeesti. Sori siitä on kyllä sarja. Mulle tuli heti ekan mielessä. Tässä on meidän kuva. Joo. Meillä oli joskus sellainen ruosteinen skuut. Tässä on vähän parempi. Oikeesti kat! Miten mä oon voinut näyttää tolta? Tässä ollaan me ei tätä kato. Se näyttäisi ihan jemiltä. Tältä me näytettiin pienenä. Toi korkeampi on meidän matalempi Helmi. En ehkä ihan täällä on täällä kun täällä. Etin nyt joku vaan. Kato tuotakin kuvaa. No mä voin vaan näyttää 2, mitkä mulla on susta erittäin varten. Eli tää ja tää. Nää on kato Helmi. Kauhukuva. Joo, no on hyvät kuvat. Niin mä oon tämmönen, mutta joo, tässä oli tää, mutta Niko ja Hanttu. Hattu. Niko ja Hattu. Jos ne kattoo tää pidemmistä, ne Hanttu. Hanttu. Terve Niko ja Hanttu. Hei, jos tubettajat kattoo näitä, niin oikeesti Ella ja Helmi on ihan meidän lemppareita. Niin Ella ja Helmi on ihan meidän lemppareita, niin joo. Mut oikeesti voitteko te niinku Ella, jos jotkut tubettajat näkee tän, niin voitteko te niinku laittaa niinku kommenttia? Oikeesti meidän unelma olisi se, että Ella ja Helmi kommentoisi tähän videoon. Tai niinku johonkin videoon. Ei meillä se kommentit päällä. On, kun se sun puhelimella lukee, että ei käytössä. Koska se on silleen. Toivottavasti ne on muuten päällä, koska me ei oikein tiedä. Me voidaan näyttää meidän WhatsApp-kannat. Me voidaan laittaa vaikka linkit. Mä en tiedä, jos me osataan, niin me voidaan laittaa bio-linkit. Ei me osata, kun ne on meidän puhelin. No kuitenkin me laitetaan mun. No eikö me olla lopettamassakin? Niin se on, mutta jos haluatte, kun me ollaan lopettaa, niin kuin sitä, että me tehdään vähän harvemmin videoita, vaikka me tehdään nytkin, mutta silleen. Mä en ole tehnyt. Niin, saatte seuraa meidän WhatsApp-kanavaa. Mä en kyllä tiedä, löytyykö se vaan tällä nimellä vai pitääkö ihan erikseen linkillä, koska Pitää. Niin, mut kuitenkin mulla on tällainen. Se on siis tämmönen. Aamulla. Joo, ja sitten. Joo, Helmiin. Mä haluan näyttää itse. Okay.
Sitten meillä on myös tämmönen, me tehtiin just se. Tää on mun lemppari kuva musta. Okei, me tehtiin tämmönen Bestikset-kanava, tää on tämmönen. Ja siinä kyllä teit se ihan omilla. Mä en kyllä sanonut sulle. Et sanonut, kun sä vaan yhtäkin teit. Joo, täällä on aika vähän ilmoituksia, mutta silleen. Mut silleen, ehkä tää oli sittenkin mun lempparikuva. Snaprusta. Mä sanon tahalleen tolleen. Jos sä olet mun pieni pallo. Tuossa on siis... Ai hienoa silmäkarvaisuus. Tämmönen. Hepe! Hieno. Alma! Se on hieno. Oikeesti. Me molemmat tykätään niinku näyttää sälleen. Jokin upea. Vai muuhan. Ei. Suora mun ilme on. Mä otan nyt vähän kuvia tässä niin. Me voidaan ei kun näytetään näitä tämmönen. Mä en oo valmis. Mä en oo valmis noihin kuviin, kun mä oon täällä reuna. Mäkin tossa kattelen. Me ollaan joskus. Sori jos me vähän pelleillä vielä näitä. Se Pucci, waa! Ja tiedä se kanava. Monttu päätte. Ota, kato. Tää on. Se on aika iso mustua. Se on myös mustua. Toi ihan selvästi näyttää, että mä teen tulee. Ottiko se kuva? Oi, otti kuvan. Tää on... Missä mun silmä näyttää tuolta? Ota se miksi on silmä näyttää? Noniin. Tule. Silmä oikeesti toi Snapministeri pukitti silleen, että mä olin pienen. Taas se pukki. Oikeesti. Mikä tämä minä mies? Mä pukittaa nää. Mä näytän niin. Maha. Kurissa. Joo. Mennäänkö ulos ottaa kuvia? Joo. Ja kun puhuin mun kielen. Hei. Mikäkölainen sitäkin tuli? Musta kuva. Musta kuva ja musta.
Osna. Kato. Tuommoinen. Muuten mä oon lähettänyt pallo. Ja. Jaha. Mut jo, heippa tää video on. Sori, tää oli vähän tämmönen. Sori oikeesti ihan sikana, kun me vaan höpötellään tässä eikä välitetä tästä. Mutta tää oli tämmönen video, että sori kun tällainen pimeetäkin. Mutta me mennään nyt pihalle, niin ehkä sen jälkeen tulee myös joku parempi video. Niin. Mut bye! Hei baba. Hei baba. Hei hei. Vilukilkaa.